Ja puhuin tuossa äsken vanhojen muistelosta, niin tarkoitin sitä, että saimme viime perjantaina ikävän suru-uutisen tänne Sotkamoon. Legendaarinen pesäpallo, pelaaja, pelijohtaja, vaikuttaja Aulis Väisänen nukkui pois vieressäni tätä asiaa nyt muistelemassa. Juuso Hyvönen, niin Juuso, erittäin iso hahmo ja persona sotkamolaisessa pesäpalloilussa. Näin on, että sanat ei lyhyesti riitä kertomaan, miten suuri merkitys Aulis Väisäsellä on siihen, että tässä ollaan tänään täällä Vesistadionilla ja meillä on täällä tämmöinen menestysputki ollut 30 vuotta käynnissä, niin kyllä Aulis Väisänen on erittäin keskeinen henkilö siinä, että tämmöinen putki ylipäänsä on mahdollista. Niin, Auliksen taival jo tuolloin 63 vuoden mestarijoukkuessa oli mukana ja siitä sitten semmoinen 10 vuotta Jymyssä vielä pelaajana ja siitä sitten Helsinkiin. Mitä hän teki Helsingissä, niin sekin liittyi Jymyyn. Kerrotko hieman, mitä Aulis sai tuolla Helsingissä? Kyllä, siis aikaiseksi. Aulishan opiskeli liikunnanopettajaksi Helsingissä Jumpalla ja hän teki sielläkin Jymyyn pesishistoriikin silloisen, eli 30-luvulta 1960-luvulle saakka. Ja hän asettui sitten Helsinkiin asumaan, pelasi Punamustissa, voitti sielläkin Suomen mestaruuden ja sitten toimi liikunnanopettajana. Helsingissä oli erittäin pidetty. Tässä ihmiset ovat muistelleet nyt viime päivinä Aulista ja on käynyt selväksi, että hän on jäänyt todella monelle oppilailleen mieleen sellaisena opettajana, joka oli innostava tekemisessään. Siellä ei pelattu pelkästään pesistä, mutta oli niin kuin erittäin lämpimästi on monet henkilöt häntä muistelleet. Sitten jos hypätään tuonne vuoteen 1980 syksyyn, jolloin Jymy etsi pelinjohtaja, silloin oltiin Aulikseen Helsingin yhteydessä, että kiinnostaisiko tulla johtamaan Sotkamon Jymyn peliä, ja Aulis vastasi sitten myöntävästi ja saimme hänet tänne Sotkamoon. Kyllä, sekin oli sellainen, että tavallaan henkilö, jota ei osattu ajatella, kun hän oli siellä Helsingissä, että onko se mahdollista toimia Jymyn valmentajana, mutta Aulis kiinnostui tästä ja se hoidettiin sitten niin, että hänellä oli tässä valmennustiimi apuna, joka saattoi täällä hoitaa viikoittaista ja Aulis oli sitten talven aikana leireillä paikalla ja sitten tietysti kesällä pystyy täällä sotkamolaisena niin taas oleskelemaan mökillä. Ja siellä 80-luvulla hän kehitti sitten valmentajana tälle seuralle identiteettiä, minkä Jymy sanoi, että Jymy oli ollut tuuliajoilla hiukan. Niin Aulis oli juuri se henkilö, joka siihen kohtaan tarvittiin. Ja varmaan ihan koko pesäpalloilu taktiselle puolelle. Kyllä, että ne oma ideat, mitä hänellä oli, jotka mullisti pesiksen, tai miten pelataan peliä. Ja hänellä oli otollinen maaperä sitten tässä sotkamolaisessa pelaajassa, jotka oli valmiita vastaanottamaan näitä osa omia ja osa kierrätettyjä ideoita, mutta ne toimi todella hyvin. Ja sitten sitä kautta, kun Jymy käytti tällaisia uusia taktiikoita, niin sitten ne on sitten levinneet muuhunkin käyttöön. Ja se, että mekin täällä tällä hetkellä fanikameran lähetyksiä tykitellä eetteriin, niin Aulis on tavallaan tämänkin isä, sillä Aulis sai aikaan sen, että ensimmäiset videokamerat tuli tälle Sotkamoon ja ruvettiin ylipäänsä kuvaamaan näitä. Kyllä, tämä 80-luvun alussa hän oli niin kuin hyvin kiinnostunut kaikenlaista tekniikasta, myöskin käsitöiden nikkaroinnista vapaa-ajallaan ja muusta. Hänellä oli semmoinen, että uutta tekniikkaa videokamera, niin miksei kuvata pelejä ja sitten niistä etsitä tietoa. Ja sitä taisi joku monista pelaajista, joita olen tässä haastatellut, niin todeta, että ehtikö se olisi nukkumaankaan. Hän tutki videoita niin paljon ja sieltäkin kautta sitten sellaista etulyöntiä, joka sitten huipentui siihen, että kun tuotiin kaikki palaset yhteen ja tuotiin nuoria pelaajia ja nimenomaan annettiin luottoa nuorille pelaajille. Ja siitä hioutui sitten nuorten ja vanhempien pelaajien sellainen yhteenliittymä, niin se johti sitten 1990 siihen kaivattuun mestaruuteen. Ja tässä vielä ottelun alla sitten, täällä ottelun tapahtumassa itsessäänkin pidetään hiljainen hetki Aulis Väisäsen muistolle.